mulla ei ole itsellä mikään ongelma esimerkiksi olla meikittä tai niin, kuin niin poispäin, että mä voin olla vaikka vuoden ilman meikkiä julkisilla paikoilla eikä mulla mitään sellaista, että apua. Niin että sitten kuitenkin kun se päivä kaksi meni ohi, niin mä nyt vaan sit oikeasti ajattelin, että oikeasti tää nyt on vaan mikä mulla on. Ja mä oon ollut sinut sen kanssa pienestä pitäen, mä oon nytkin. Ja mä menin kouluun. Mä olin vaan hirveät rasvapotelot mukana ja mä vaan sitten rasvailin siellä tunneilla ja välitunneilla ja kaikilla. Ja jos joku tuli kyselemään, mikä sulla on, niin että mulla on psoriasis ja mä nyt vaan hoidan sitä, että ei mä voi tälle mitään, että tää on ihosairaus. Et ei tosiaan. Totta kai aluksi oli silleen, että tosi kiva hei. Et niinku, kuka toi ja mikä tolla kauheeta. Mutta niinku, tuli sit sellainen, että ei tässä mitään ole. Kaikki on ihan hyvin. Itse tietää, mikä se on, eikä se ole mitään, tosiaan ei ole tarttuva eikä mitään, niin siis se on ihan fine.